sinne, mitkä aina vaan pyöriä. Niin, mä näytän vielä siis toi oli siis niin sanottu vatsakumarrus kokonaan pitkälle ja sitten on otsakumarrus, joka tapahtuu näin. Eli jos ihan ajattelee niin fyysisen kunnon kannalta, niin tuo otsakumarrus on varmaan parempi, se ei ihan niin paljon vaadi fyysisesti. Että siitä on, jos haluaa näitä kumarruksia tehdä, niin siitä on varmaan hyvä aloittaa sitten. Tietysti jos on niin hyvässä tai kohtalaisessa fyysisessä kunnossa, niin sitten vaan noita kokonaisia vatsakumarruksia. Eli se mantra, mitä mä käytän siinä, on Mahasiddha-perheen mantra. Om ahum Mahasiddha Ve Namaha. Ja niin kuin selitin aiemmin, niin tästä kun sydämestä lähdetään, niin sydämessä hiljainen. Tässä on niin kuin pieni hetki, niin kuin sisäisen tilan, avaruuden, hiljaisuuden mahdollistava hetki. Eli suoran havainnon hetki. Kun tuossa sydämeen, niin silloin mielessä ei ole niin kuin mantraa eikä mitään muutakaan asiaa. Myöskin tietoinen tilasta 360 astetta. Sitten Om Ahum Mahasiddha Ve Namaha. Ja se mantra kun päättyy Mahasiddha Ve Namaha, siinä taas heti sen mantran jälkeen niin kun se mantra loppuu eikä jatku. Mutta mikä jatkuu on tarkkaavaisuus, havainto sisäisestä tilasta. Siitä, että mikä meidän kokemus mielen tasolla on, ajatusten, tunteiden tasolla on sekä miltä kehon liike tuntuu, koska siitähän se liike alkaa siitä. Ja mitäs muuta? Ehkä se on myös tärkeä pointti, että tiibetiläisessä perinteessä tehdään näitä kumarruksia usein joku tietty lukumäärä. Siellä käytetään tällaisia puhutaan valmistavista harjoituksista, joissa tehdään valtava määrä, siis 100 000 näitä vatsakumarruksia. Ja se voi olla hyvä idea, tai varmasti onkin hyvä idea, koska tekevät sitä ja ovat tehneet käsittääkseni satoja vuosia, mutta että toisaalta mä pidän parempana sitä, tai miten mä itse treenaan tai käytän näitä kumarruksia, niin on tossa mielessä se, että se määrä, minkä mä teen ennen muita jooga-asentoja, asanoita, niin on se joku 10, 15, 20, 30, ehkä jopa 40 jonakin päivänä, jos haluaa tehdä. Mutta että mikä on olennaisinta on just se tietoisena olemisen laatu. Koska jos me vaan veivataan kumarruksia, eikä me noteerata sitä sisäistä tilaa, eikä olla tietoisia siitä kehon liikkeestä, niin mikä se sitten on? Ei se ole silloin ainakaan henkinen harjoitus tai meditaatioharjoitus. Tai se ei ainakaan vie eteenpäin sitä henkistä kehitystä. Mihinkähän se kamera kuvaa mulle nyt? Okei, se näytti siltä, että se olisi valunut sulla alaspäin. Mutta eli se on tärkeää se, että on sitten tietoinen sisäisestä tilasta sekä fyysisen kehon tilasta. Ja sitä kumarrusta voi tehdä tosi hitaasti. Niin kuin tai chiissa tehdään liikettä tosi hitaasti, niin samalla tavalla voi tehdä tosi hitaasti sen kumarruksen. Ihan tavallaan maistella, tunnustella, että miltä se kehon liike tuntuu. No vaikka näytän yhden rauhallisella tempolla.
ihan niin kuin iisisti. Niin, että ja tietenkin mitä kumartaminen lähtökohtaisestikin on, niin kumartaminen on aika mielenkiintoinen, niin kuin psykologisesti ajatellen aika mielenkiintoinen niin kuin toimi. No meillä lännessä usein niin kuin kätellään, mutta myöskin niin kuin kumarretaan samalla. Tai no joogajille on tuttu tämä niin kuin aina kumarrus. Mutta mikä tämän niin kuin funktio psykologisessa mielessä on tavattoman syvällinen, niin kuin syvälle leikkaava juttu. Että aina kun niin kuin mä oon opetuksessani aina sanonut, niin aina kun pyydetään siunaus mestarilta tai mestareilta, käännytään mestarin puoleen, niin se täytyy tehdä sillä tavalla, että on rehellinen ja että on auki. Että niin kuin ei mitään, ainakaan niin kuin tietoista pidättäytymistä ei. Eikä niin kuin kätketä mitään mestarin edessä, ei salata mitään. Ja siinä on se sama, että niin kuin siitä samasta rehellisyydestä ja avonaisuudesta niin kuin tehdään se kumarrus. Ja sitten vielä, se on tärkein pointti, ja sitten vielä se pointti, mistä sanoin aikaisemmin, se, että mua itseni on niin kuin kiinnostanut se, että miten tantrisen joogaharjoituksen, eli jonkun guruenergian, gurusaktin tai jonkun tietyn toisen saktin voi tuoda mukaan fyysiseen treeniin. Niin tuutte huomaamaan sen, kun kohta teette, tai jos te ette huomenna tai ylihuomenna omassa elämässäni, niin tuutte huomaamaan sen, että miten se vaikuttaa se Mahasiva-perheen kontakti sen mantran kautta siihen, siihen mitä se fyysinen treeni tekee. Se tekee ihan toisenlaisen siitä. Ja se on tosi tärkeä. Näin. Onko jotakin mielessä tästä? Sitten matot esiin ja porukka kumartelemaan.